Ja näin naisten selvästi perustuin 5. erä alta. Erä 6, rata 1, Emma Kotiranta, rata 2, Alissa Eloranta, rata 3, Helena Naapi, rata 4, Veronika Valstedt, rata 5, Nelli Ohvo, rata 6, Emilia Pyk, rata 7, Sanna Kukkonen ja rata 8, Jaana Lahti. Ja palataan Wilsonin perustunnista miesten tuloksiin 14-vuotiaissa. Tänään kärki ykkösenä Jere Ruuhonen, 29-27, toisena Sassu Suomalainen, 31-32 ja kolmantena Kasper Vaittinen, 34-71. Onnistunut Jere, Satu ja Kahvila. Ja 15-vuotiaat ykkönen tänään Sergei Kuznetsov, 25-31. Mikä kone on? En mä tiedä, tää on Jari. Et sä ui mitään? En mä oon kippeä. Ja näin kärki. Maalissa aloittaa Oulinen Vieravuuden nimissä 11. Toisena Irka Mettinen ja kolmantena Jonna Tiesmäki.